Oh, eli tänään mä etten tehdä pääsiäismunan arvostelun. Tosiaan tässä ei ole kaikki, että kaupassa oli vielä apulanta ja jyväkään. Pääsiäismunan se apulanta kuulosti ihan hyvällä, mutta mä en sitä ottanut sitä. Mut kumminkin, tässä on nää. Mä arvostelen, jos näissä on yllätyksiä, niin mä arvostelen ne. Esim. Mä arvostelen näiden maut. Aloitetaan. Mä otan tässä randomilla jonkun. Okei, eli tämmönen Sweet Animal juttu. Mä en oo nähnyt näitä ennen. Tällainen. No niin, katsotaan me, että näyttää ilman tätä kuorta. Okei, tää on aika perus tällainen, missä on nää kaksi suklaata. Niin, no katsotaan mitä täällä on sisällä. Ja maistetaan tietysti. No siis, se tuli tällainen kirahvi. Oottakais. Niin, tällä. Niin, kirahvi. Ja se maitosuklaa oli ihan perus joulukalan tämä makunen ja valkosuklaa ihan perus valkosuklaa. Tällainen tuli. Mulla ei nyt just tässä mitään saksia, niin mä en saa tuota kirahvia auki, mutta kumminkin kokonaisuudessaan 3/5. Seuraavaksi on pandamuna. Eli se on tällainen. Okei, tässä oli samanlainen suklaa, niin mä en nyt syö tätä suklaata, vaan mä vaan halkasen tän ja sit katon mitä täällä on sisällä. Tässä tuli sisällä tällaisia jätän kortteja tai tällaisia juttuja. 2/5 ehkä. Ja sit tässä tuli tämmönen koodi, missä on se puhelinsovellus, mut mulla ei ole sitä sovellusta, niin ehkä 2,5. Koska tässä ei ollut pandan suklaata, niin se oli vähän pettymys. Mut 2/5 sittenkin, ei 2,5. Joo. Niin, seuraavana on lätkämuna. Eli tällainen. Jaa, tässäkin on nämä samat suklaat. No, joten nyt mä en taaskaan syö tätä, paitsi tuosta pandasta mä kyllä syön noin valkosuklaat, mutta ihan sama. Joo, katsotaan mitä täällä on sisällä. Tosiaan tässä on jääkiekkoaiheinen. Mä en ole mikään maailman suuri jääkiekkofani, mutta se on ihan kiva, että on tää 7/7. Joo, mut. No jos olisi jääkiekkofani, niin ehkä 3,5/5, jos olisi jääkiekkofani tai isompi, mut 2,5/5, koska on tää ihan kiva tällaisia näitä. Mä en tiedä, tulee, mut sitten on ihan tää perus, mikä on kaikissa muissakin. Tää joulukalenterisuklaa sitten. Joo, seuraavaan. Täs mennään seuraavaan. My Little Pony -muna. Mä veikkaan tässä joulukalenterisuklaa, tai ainakin muistaa, että ne oli. Pahoittaa vähän tekkiä, ihan sama. Laitetaan niitä täällä sisällä, minkälainen suklaa ja mikä yllätys. Okei, tässäkin oli tää perus joulukalenterisuklaa. Joten otetaan mitä täältä tulee yllätyksenä. Oh, yes, Pinkie Pie. No siis Pinkie Pie tällainen leimasin. Kai, onks tää leimasin? Leimasin, ei ku onks tää leimasin? Kyllä tää on, tässä on joku muovi päällä. Mut siis tästä olisi voinut saada tästä niinku Twilightin Apple Chatin tai Rainbowissa myös, mut kumminkin kiva, että mä sain Pinkie Pien, sillä se on mun lempari niistä NS-päähenkilöistä. Vähän en muista ikinä, oliko se Main Six vai mikä toista se oli. Mut joo. Ihan kiva perus joulukalenterin teidän suklaa. 2,5/5. Seuraavana ihan perus Kindermuna, tai tää on vaan niinku NS-tytöille suunnattu. Mä tiedän, että tulee varmaan Miraculous Ladybug. Aiheen viitotus, joten mä haluan tietää, että mä saisin Catnurin tai sen yhden muista, mikä nimeä mä en muista. Joo. No niin, tää on ihan perus Kindersuklaa, eli ulko maitosuklaa ja sisältä valkosuklaa. Katsotaan, mitä täältä tulee. Okei, miksi ihmeessä muuttuu kuin random? Tulee kuin random sormus? Eikä. Miraculous Ladybug tyyppejä. Miksi? No, siis 3,5/5. Yllätyksistä riippuen vähän erilainen, mutta tää ei ollut niin. Tää oli vähän pettymys.
kysymys, koska mä ootin Miraculous Ladybugia. Sori, jos se ei siis ollut sen sarjan nimi. Niin, tosiaan seuraavan Kinder Joy. Rakastan tätä. No siis, tää on varmaan 4/5, koska täällä ei lue jo mitenkään kummonen. Mutta on ihan super hyvä täytä. No, tää on mun lämpäri Agatha-sahmoista, tai niistä tyypeistä, tai kumminkin niistä. Agatha-sahmoista, niin, tai Agatha-sahmoista, kumminkin. Niin, mutta tää ei ole mitenkään kuin kummonen. Niin. Ja sit viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä oravina. Ja joo, tähän mä tiedän kyllä arvostelun, mutta ihan sama. 4/5, vähän ehkä turhan makea, mutta ihan super hyvä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ja muuten, rikki mun lattia. Niin kiitos kun katsoit tämän videon. Ja nähdään ensi videossa. Mutta ei mulla ollut muuta. Moi moi!